Vantaan kaupungilla on hyvinkin laaja tämä IT-infra. Meillä on parisattaa palvelinta, laajat tietoverkot, yli 3500 erilaisia ohjelmistoja ja tietojärjestelmiä. Semmoinen 16500 tablettia sekä noin 13 000 työasemaa käyttäjien käytössä. Niitä IT-infran keskeisimpiä haasteita mielestämme on se, että loppukäyttö on tosi vaikea saada niitä IT-palveluita. Tarkoittaa, että miten minä tilaan jonkun työaseman tai miten saa tämän vian korjattua tai käyttövaltuudet tuohon ohjelmistoon. No CG toimitti meille ITSM-toiminnanohjausjärjestelmän päälle räätälöidyn MyIT-portaalin. Ja sen portaalin kautta me tarjotaan käyttäjille todella helposti pääsy näihin IT-palveluihin. Niin työasemilla, mobiililaitteilla, töistä tai etänä. Me kututaan sitä ISMOksi. ISMO on pitkälti, tämä portaali on sellainen palvelu, missä mun mielestä me tehdään käyttäjille se helpoksi, että ne voi saada niitä työpyyntöjen koskevat ohjeet, ne toimintaohjeet, mitä pitää tehdä, että myös se tekeminen, että saa ne tarpeet täytettyä ja niiden seuranta tosi helpoksi. Lisäksi siinä on sellaisia hauskoja juttuja, mitä ollaan huomattu, että ISMOS on semmoinen somemainen toiminnallisuus, jossa niin kuin käyttäjä ja CGI:n tuotanto voi niin kuin yhdessä niin kuin reaaliaikaisesti ratkoa sitä ongelmaa. Niin se enemmänkin ehkä menee sit siihen suuntaan, että ei ole enää niin paljon semmoinen tilaaja-toimittaja-asetelma, vaan enemmänkin semmoinen kumppanussuhde mun mielestä. Pieneltä osaltaan vie sitäkin eteenpäin, yhdessä ratkotaan niiden käyttäjien ongelmia. Lisäksi tässä ratkaisussa on tosi ilahduttavaa se, että olen tottunut perinteiseen IT-projekteihin, niin tällä kertaa me saatiin sitten loppukäyttäjille jo ensimmäinen versio ulos 4 kuukaudessa ilman virheitä. No, projektin aikana me ollaan jo nyt jo käytännössä havaittu ihan selkeitä indikaattoreita, että oikea suunta on menossa. Tietyt työpyynnöt ratkee merkittävästi nopeammin ja isoissa volyymeissa etenkin se seuranta on tuonut ihan nopeita pikavoittoja. Ihmisten tarve on merkittävästi vähentynyt siinä, että niiden tarvitsisi soittaa ja kysellä työpyyntöjensä perään, kun se näytetään heille. Tämän lisäksi, niin kun se on aina tietenkin kiva saada hiljaisia signaalejakin, niin loppukäyttäjät on ollut hyvinkin tyytyväisiä käyttöönottovaiheen jälkeen. Sellaisia useita yksittäisiä palautteita on tullut, että oikein hieno tämmöinen late. CGillä on laaja kokemus infra- ja toiminnanohjausjärjestelmien kehittämisestä. Se on näkynyt. Sekin on tässä projektissa osoittanut erinomaista asennetta ja sitoutumista siihen, että pyritään yhteisiin tavoitteisiin auttaa Vantaan käyttäjää. Minun mielestäni sekin on 100% jatkossa mukana.